Arvoisa kuulija, tervetuloa seuraamaan Francesca Cruisesin lippulaivan lipumista Helsingistä Ruotsin Sandhamniin. Videota ottaessa elämme heinäkuuta 2025, jota tänäkin vuonna on edeltänyt kevät. Keväällä meillä oli pieniä teknisluonteisia haasteita etustaakin kanssa sekä rullalaitteen kanssa, sitä kun tuli purettua hieman liikaa. Ongelmat kuitenkin ratkottiin ja matkaan lähdimme ajoissa, jotta voimme täyttää pääasiallisen elämän tarkoituksemme pelastaa pikkusiskoni Ruotsin Sandhamnista. Näin lipumme pois kotisatamasta. Lastaaminen tapahtui noin minuutissa. No ei nyt minuutissa, varmaan 5 minuuttia meni siihen, mutta on hyvin tehokas operaatio ja nyt yötä vasten kohti Hankoa. Heinäkuun ensimmäisenä päivänä sain maston vesille. Tuntuu uskomattoman hienolta ja vielä hienommalta tuntuu sitten, kun saa heitettyä porijeet päälle. Tässä todistetaan tällaista aika ainutlaatuista hetkeä, kun tää meidän oma pikku kullan mussukka herää sieltä. Taivaanrannassa on havaittu erikoinen valoilmiö. Kello on hieman yli aamu 4. Matka on taitettu 3 tuntia. Siellä vedetään sikeitä tai pyritään vetämään sikeitä. Ja purjeita ei valitettavasti vielä olla päästy nostamaan. Tässä visuaalisessa muodossa hyvin selkeä syy. Mutta hyvin on kaunista. Paljon kelloa. Mitä se on? Aamukahvin aika ainakin. 4.38. 1,5 tunnin pienten torkutusten jälkeen. Kiva nauttia aamukahvia talvellisessa auringonousussa. Takana näkyy. Mitä täällä tapahtuu? Täällä ei enää oikein miehekästä oppalaa, niin tää vähän aioli majonees ja meetwurst ja suoraan ruisleivän päälle, niin kyllä siitä aamu taas lähtee käyntiin. Ja päivän juomana on täällä tämmönen Sun Citron Nokolta. Ai tämmönen että. trendijuoma. Kello on mitä? Tulee kohta jo aamu 6 ja mitäs näkyy tuossa toisella puolella? No siinä näkyy tommonen niin sanottu tugboatti eli merirosvolaiva. What? On se pelottava. Toi Hollannin lippu etenkin tossa itteen vähän hirvi. Kuulet sä? En mä kyllä kuule yhtään mitään. Aika rauhallista. Kellohan on aamu 6 ja olemme viimein siirtyneet purjehtijoiden jaloon seuraan. Vauhtia kilometreitä tunnissa, reilu 10. Tuuli ei edes mahdottoman vastainen ja onko kiva juttu? Tulin kysyä, että miten vessa toimii. Very good. Otan tästä yhden olusen aamupalalle. Tänään aamupalalla mennään tämmöisessä miestenmäisessä muodossa. Nukuitteko hyvin? Kyllä. Siinä se hyrräskin vastassa muotti. Enää ei hyrrää, niin ei nukuta. Niin, heräsin siihen valtavan hiljaisuuteen. Sä... Hallo, kuulis. Joo, huomenta. Onks tyyli hyvä? Hyvä. Jatketaan. No niin, moro. Täältä pääsemme nauttimaan pian erittäin hienosta tyylistä aamiaisjuomaa. Mä oon tuon megapooli. Kiitos. Tää maistuu ihan siltä valkoiselta monsterilta. Noniin. Siellä on vallan uninen tunnelma.
Mutta yksi mies pitää vahtia silloin kun muut eivät tähän kykene. Mistä nyt on? Kapteenin tärkeässä tehtävässä on pitää huolta miehistöstä ja siitä, että kurssi pysyy aina oikeassa. Näin vaan saavutamme mahdollisimman nopean saapumisajan Polkanojen ääreen ennen kuvankauniiseen Hangon satamikaupunkiin. Kuvalisitteko, mitä näette 13 tunnin ja 15 minuutin jälkeen edessänne? No siellä näkyy hienosti satama ja ensimmäinen Legion taltutettu. Kyllä. Vielä on hyvä fiilis. Hyvä. Nyt vielä parempi. Cheers. Cheers, nattis. Selvä. Eikä myrskynyt edes paljon. Siis ihan jäätävä keli oli koko matkan. Ihan järkyttävää tuulta ja aaltoja ja siis Eikö ne murtunut kannen yli ja niinku? Siis vaahtopäitä keskellä merta ja mitäs toi näytti 18,5 kilsaa huippunopeudet. Käsittämättömän valtava ihmisjoukko odottaa päästäkseen Franziska Cruisen jalokyytiin. Ja tässä vaiheessa olemmekin jo turvallisesti Hangon puolella, jossa meillä oli vallan hauskaa. Vaikka sääolosuhteet olivat vaihtelevia Hangossa, osasimme silti nauttia olosuhteista. Ensimmäisen tässä hieman pätkiä meidän aurinkoisemmilta päiviltä ja pääsimmekin tutustumaan Hangon kaupunkiin ja sen kaikkiin tiluksiin vallan ekstensiivisesti. Kuitenkin sateen tullessa siirryimme enemmän venekerhomaiseen toimintaan, jossa siinäkin oli oma hupinsa. Franziska Cruises toki oli majoituspaikkana niin suosittu, että minun täytyy mennä nukkumaan väistöön. Franziskassa taisi nukkua yhteensä 5 ihmistä Hangon regatan aikana. Ja tässä vaiheessa haluaisin vielä esittää nöyrimmän kiitokseni kaikille, jotka Hangon regattaan kanssamme osallistuivat. Paluumatka väistömajoituksesta. Nyt on regatan juhlat juhlittu ja pitäisi lähteä ihastuttavaan kelin merelle. Ai että. Keli on kaunis, 10 litraa dieseliä paltettiin matkalla Hankoon, Hangon synnit selätetty. Ja nyt ammattimaisesti laiturissa hakemassa lisää menovettä. Ja Hangon regatan jälkeen meillä oli suuri kunnia toivottaa itsemme tervetulleeksi Kaasneesiin. Tässä vielä hieman otteita matkastamme kohti tätä maailmankuulua kylpylää, jossa olisi hyvä palautua regatasta. Regatan kilpailu meillä sujui mitä mainioiten. Tulimme luonnollisesti ensimmäiselle sijalle omassa sarjassamme. Kaasneesin kauniissa kylpylässä kävimme luonnollisesti saunomassa. Varustuksemme oli kuitenkin sen verran suomalainen, ettei tästä valitettavasti ole teille enempää videomateriaalia jakaa, joten siirtykäämme seuraamaan matkaa Kaasneesista kohti Ahvenanmaata. Mistä me juuri lähdettiin? Me juuri kuvankautisesta Kaasneesin satamasta. Äänimaisemat täällä on rauhoittunut hieman. Mitä on tapahtunut nyt? Olemme vihdoin päässeet nostamaan purjeet ylös ja nyt tätä voi kutsuakin purjehdukseksi. Tämä on hienoa. Tämä ei valitettavasti mennyt aivan kuten Strömsössä, että piti turvautua tilapäin ratkaisuihin. Vaijeri on kova. Vauhtia ovat 6 solmua, tästä ei hirveän hyvin näe, mutta homma etenee. Ja kaikkein kovimmat purjehtijat ovat sisällä. Meikäläinen opettelee purjehtimaan. Se on järkevää. Teoriatunti. Täällä on teoriatunti sisällä. No, teoriatunnit sikseen. Onpas mukavaa, että Hangossa viimeksi näyttäytynyt aurinko oli viimein tekemässä paluuta. Soittihan yksi meistä Pekka Poudalle. Ensimmäisiä legejä vaivanneet kevyet tuulet saivat myös väistyä, ja ehkä ilmaan olisi aika saattaa muutakin kuin lintuja.
Ja kuten tästä tarkkasilmäisimmät huomaavatkin, on Francesca Cruises kaudelle 2025 viimein hankkinut hieman laajentavaa perspektiiviä, jossa ei enää olla rajoittuneita veneen sisäpuolisiin tapahtumiin. Ja lienee sanomattakin selvää, että matkahan tässä etenee todella mukavasti. No niin, näin. Tervetuloa! Kyllä tuo helpottaa tiskaamista. Täällä takakajutassa, kun käy vaihtamassa vaatteita, niin on olo, kun olisi risteilyllä. Minkälaista ruokaa täällä valmistuu? Täältä tulee uppapaistettuja leppuja. Very nice. Siinä toi toinen olppa, kato tuossa vieressä. Tiukat on paikat. Ja vaikka kelit olivatkin olleet vaihtelevia tähän asti, kauniita auringonlaskuja olimme ehtineet nähdä jo useita ja tulisimme näkemään niitä lisää. Retrospektiivisesti voidaan kuitenkin todeta, että luontoäiti pani todella parastaan auringonlaskun suhteen, kun Tjökkaria lähestyimme. Saavuimme vallan tyylikkääseen satamaan, mikä on paikan nimi. Tjökkari. Tää on tällainen kiva maalaisia miljää. Juu. Ja Tjökkarin saapuminen oli jokseenkin jopa historiallinen hetki Francesca Cruisesille, sillä aiemmilla reissuilla Francesca Cruises on tyypillisesti suunnannut Helsingistä etelään ja siitä länteen Ruotsiin, skipaten täysin Ahvenanmaan. Ahvenanmaan ensipuraisulla vaikuttaa äärimmäisen kauneelta. Tänään testissä gourmet-illallinen. Kello on vähän yli puoliyön. Löytyy lämmitettyä pulled-porkkia, kinkkua, pepperonia, ketsuppia, majoneesia, ruisleipää ja ei valitettavasti Mooses vesipulloa, mutta vesikanisterikin nesteytyksen varmistamiseksi. Köökar selätetty, iltaruuan metsästys käynnissä ja valkoiset monsterit käynnistävät päivän mukavasti. Muistimia ei löytynyt kaupasta, mutta katsotaan saisiko jikillä tässä. Täällä on tämmönen tekomato. Tästä nähdään, että kerran ollaan pysähdytty nytten Ahvenanmaalle. 5 solmua vauhtia. Purjetta ei ole ihan mahdottomasti ylhäällä. Täällä kommentteja antaa. No mikäs tässä? Varmaan reissun pisin legi tulossa ja seuraavaksi päästään Ruotsin maalle vallottaa sitäkin maata, niin tää on ihan hyvä ja kieli pitäisi alkaa paranemaan päin, niin ei tarvitse koko ajan palella tässä kantella. Elämä alkaa hymyillä. Very good. Tulee vielä kommentteja. Vittu jees. Entäs meidän meritiedostelija? Tippallekin taas tutkitaan säätutkaa. Mistä saa kalon? Autopilotti ei enää ollut tehtäviensä tasalla, niin vaihdettiin pätevämpi taho pinnaan. Tää autopilotti toimii vaan. No, toimiihan se. Tyylikästä on ja edessä Ruotsi. Noin 100 Siellä on Ruotsissa kaikki paremmin, kun aurinkokin paistaa siellä. Kyllä. Sieltä päiviä. 100 kilsaa kohteeseen, mutta meillä on aikaa. Heinäkuuksi toistaiseksi aurinko oli ehkä meidän reissullamme hieman turhan vähän paistanut, niin tällä avomeriosuudella kun saimme auringonpaistetta osaksemme tuntui se kieltämättä mairittelevalta. Todettakoon tässä myös, että
videolla näkyvät lisäpehmusteet olivat tälle reissulle uusi innovaatio, joka kasvatti matkustusmukavuutta Francisca Cruisesin lippulaivalla vallan mainiosti. Miten tietokoneet eroavat painokoneesta? Tietokoneet on... miten ne eraa? Ei mitään hajua, mä en pääse niin pitkälle. Tästä autopilotti ei pysy kurssissa enää, mutta tää meidän Toni-pilotti pysyy. Samaan aikaan pitää kurssia, mutta kyllä tää tästä. Valitettavasti videot masariineista sekä niiden tarjoilusta ovat pystyformaatissa kuvattuja, joten niitä ei voitu tähän äärimmäisen korkean tuotantoarvon videotuotantoon lisätä, mutta sekin tältä osuudelta jäi kauniisti mieleen. Nyt ollaan tosiaan täällä illallistamassa Francisca Cruisesin ensimmäisellä kannella ja ollaan 45 minuuttia tässä nyt sisällä jo nautittu meidän 3 ruokalajin illallista. Pääruoka saapui juuri pöytään. Mitäs meillä täällä tällä hetkellä löytyy? Täällä on laivakoki spesiaalia, eli vähän biffiä tossa noin. Sitten me ollaan tehty tällainen karamellisoitu sipuli nuudelipaistos. Sitten meillä on tää Tjökarin paikallinen saaristolaislimppu. Ja minnes me ollaan pysähdytty nyt tänne illallisen? Jälkiruoka täytyy tässä vielä nauttia. Mutta jälkiruoka ovat puolen tunnin päästä, mutta missä me tällä hetkellä sijaitaan fyysisesti? Katsotaan tosta karttaa. Ollaan noin 25 kilometriä Sandhamnista. reitiltä poikettu. Okei, paljonkohan meillä on nopeutta? Tekeekö siitä jostain nopeutta? Niin tässä nyt ollaan vaihdettu aina navigointivastuuta tässä. Joo. Tää on ulkona ihan kauhean kylmä. Joo, ei siellä. Tuolla ei parane turhaa aikaa viettää, että... Se voitais vielä käsitellä, että miten me muita aluksia väistellään tässä? Kerro sinne kapteeni. No, nyt on ihan yleisesti tiedosta, että ruotsalaiset ei purjehdi enää tähän aikaan illasta. Ja nämä tommoset isommat alukset kyllä ilmoittaa paikallaolostaan töötillä, niin tietää sitten, että ne väistää. Ne väistää. Ei mitään hätää. Ja seuraavana kohteena tosiaankin Sandhamn. Ihan just tulee 130 kilsaa täyteen, mitä ollaan Tjökkarista tultu. Ja vauhti on ollut hyvä, 9,45 keskinopeus ja vasta viimeinen ehkä vielä 1,5 tuntia jouduttu ajaa koneella, että muuten ollaan päästy purjeillaan. Mukava purjehduspäivä kaiken kaikkiaan ja tää ei tän pimeämmäksi tässä vaiheessa heinäkuuta vielä mene. Täällä lähtiin paikallinen rantautuminen, tultiin jotain paria solmua suoraan tähän väliin. Tässä on noin 1,5 metriä ja siitä crashasi sitten, tuolla ei vieläkään kukaan ruorissa, mutta se ei varmaan ole moottoriveden ohjaamiseen niin tarpeen. Se on varmaan se kuuluisa autopilotti taas. Joo, siellä on vähän astetta parempi autopilotti, se ei vaan valitettavasti toiminut, kun törmäs kaikkiin oleviin veneisiin. Nyt on onneksi joku asiantuntevampi kiinnittäytynyt itse heidän veneeseensä vähän kontrolloimaan, ettei tapahdu mitään hölmöä.
Päästiin just tänne Sandhamnin satamaan. Nähtiin siellä pari purjevenettä, näytti olevan vähän vaikeat paikat, oli 27 jalkainen, mutta eihän tällaisella Flemingin veneellä ei noin olla tuntunut ollenkaan missään. Perinteistä britannilaista tuotantoa. Minne sä rekisteröit täällä? Tää on en mä nyt muista mitä Faija on tän rekisteröinyt. Purjehdittiin tosiaan eilen ilta 10 jälkeen, mikä aiemmin on todettu jo, että se on Ruotsissa kiellettyä, mutta kävi ilmi, että myös laitonta. Oltiin melko pitkä pätkä tuolla kuulusteltavana, mutta se riitti kun kertoi, ettei tiedetty tästä paikallisesta säännöstä. Paikalliset poliisivoimat totesivat, että heidän voimansa eivät riitä tämänlaisen miehistön taltuttamiseksi. Yksi miehistön jäsenistä on saanut otettua kiinni ja Ruotsin puolustusvoimat poistuvat paikalta. Hälytys oli väärä. Ruotsin puolustusvoimat tulevat hakemaan vielä yhden toisenkin miehistön jäsenen. Ruotsin puolustusvoimat vieläkin jatkavat rantautumista. Tätä on kestänyt noin 10 minuuttia, kun he ovat koettaneet tätä alusta saada rantaamaan. Tää on niin absurdita. Hieman aamupalaa. Ja meno on rento. Ja tänään testissä puolikas hummeri. Ja Sandhamnissa ilta rauhoittuu. Vanhan sanonnan mukaan kaikki hyvä loppuu aikanaan. On koittanut perjantai ja miehistö on lähdössä ensin Sandhamnista Tukholmaan lautalla ja sitten Tukholmasta Helsinkiin maittava buffetin höystämänä. Onko kyseessä Silja Serene vai Silja Sinfoni laiva? Taisi olla Silja Sinfoni. Ai että, urkujen sinfoniaa. Kaloja